Jukka ja Järpy on ihania, räyhkeitä, komeita. On hulvattomia, hauskoja. Kreisejä. Ja nyt puhutaan Jarpista ja Jukasta. Kyllä, me oltiin tänään tapaamassa Dudsoneja. Ja koska Dudsonella on aina niin hektinen elämä, me vietiin Dudsonit meditoimaan ja joogaamaan. Joogaohjaaja valmiina päivään. Kyllä vain. Jännittääkö? No aina se vähän tietysti jännittää. Mä odotan sellaista rauhallisuutta ja syvää hengitystä ja mä uskon, että ne pystyy siihen. Sitten me ollaan oltu Jarpin kanssa dreijaamassa, mikä oli ihan mahtavaa. Meillä oli Riitta Väisänenkin siinä ja tehtiin sitten tällaista niin kuin savitaidetta. Ai niin, se on sitä. Kyllä. Nyt mulla oli niin kuin siinä enemmän tunnetta kuin se oli se. Edellinen otto oli vähän teennäinen. Riitta Väisänen oli. Se oli oikein mukava ja pehmeän tuntunen. Me ollaan Vanhaisen Matin kanssa täällä meidän lempipuuhan parissa. Vihdoin viimein on päässyt Jarpista eroon, että pääsee vähän niin kuin oikein tämä mun oikea persoonallisuus esille. Siis tämä rauhallinen, rakentava, yksityiskohtia rakastava Jukka. Jännittääkö Mattia? Lähinnä se, mitä tuo osa, ettei nyt sotke siipiä. Ensi lauantaina. Mikään ei ole entisellään. Kun Las Vegasista suoraan. Tai Helsingin Pasilasta, mutta joka tapauksessa. Dudsonit! Studio kakkosella! Räjäyttää taas! Niin justi! Se sai aivan äärettömän spektaakkeli! Nyt jätkäksin vaan! Kannattaa kattoa! Lyödään puukko pöytähän ja se ottaa niinku tila haltuun ja se on siinä.